kaikki ihmiset, jotka siellä on. Mä näyttelen tällaista mun pihaa juttua. Ja mä oon tällaisessa meidän pikkumökissä. Mä voin näyttää. Tällaisessa pienessä mökissä, joka on siis meidän, ja mennään näyttelemään. Yeah. Tuossa meillä on radio. Kenkä on huonosti. Ja älkää välittäkö iskaisen nurmikkoa. Tossa on se mökki. Siinä niin ja ramppa. Puusta. Omenapuu. Meidän pikku varasto. Ja puuvillaista. Ja mä yritän mennä tuonne naapureiden puolelle. En viiti. Mä en näytä min taloa. No siinä olisi nämä. Jos tykkäsit videosta paina like, niin laita sitä pekku alas. Ja tilaa mun kanava ihmeessä ja nähdään ensi videossa. Moikkelis moi!